No S:istä tulee semmonen mieleen kuin Sergei Putko, että hän oli aika teräspelaaja ainakin. Ja ehkä idoli ja sankari on ollut ehkä Peter Forsberg. Se on ollut ehkä esikuva. Iso sydän ja pelaa jokaisen tilanteen loppuun asti ja ei missaa pelejä minkään pikku nuhan takia. Monta hole in onea oot tehnyt ja vastaus on 1. Jaa, tää oli paha. Sanotaan, että asenne. Rauhallinen ja luotettava kaveri. Terkkuja ja hallilla nähdään.